reagoi nopeasti tuohon meidän äskeiseen ajosimulaatioon. Piti sitä kauhean tylsänä. Meillä oli kauhean hauskaa. Toivottavasti jollain muullakin oli. Joo, Viivi twiittasi, että kuolettavan tylsää. Mun mielestä se oli kuolettavan pelottava. Niin oli, joo. Varsinkin kun etsin päin sitä pönttöä. Nimenomaan. Nyt lähdetään kokkilupaus Kosin Sivanin matkaan. Mies haluaisi perustaa oman ravintolan ja hän on voittanut muun muassa nuorten kokkioppilaiden Euroopan mestaruuden. Eli varmaan ihan hyvä ravintola olisi se. Olisi, ehdottomasti. Katsotaan. Oli päivänä. Terve, oikeassa paikassa. Moikka. Viimeksi olit kisoissa nyt lauantaina Rovaniemellä, vuoden nuorikokkikisoissa ja siellä hienosti 3. sijalla. Ja näissä kisoissahan yleensä, niin eikö se ole, että tulee nämä raaka-aineet aina vasta siinä kisatilanteessa? Kyllä. Eikö se ole hirmu hankalaa, kun pitää siinä ruveta äkkiä soveltamaan ja kiireessä tietyssä ajassa tehdä? On siinä tommonenkin juttu, mutta jos oikeastaan on valmistautunut tosi hyvin, on niin kuin valmistellut kaikki lisukkeet, kastikkeet, tietää mitä tulee, jos tulee vaikka joku punainen liha tai joku vaalea lintu. Että sulla on ne kaikki tietyt komponentit miettinyt valmiina, niin se ei loppujen lopuksi ole niin vaikea, että silloin sä vaan voit niin kuin sitten ruveta rakentaa sitä koko pakettia siinä. Entä jos ei ole sitten mahdollisuutta miettiä etukäteen? Se on sitten ihan eri juttu. Silloin tarvitaan kyllä sitä niin kuin hyvää ammattitaitoa ja luovuutta, että osaa niin kuin heti sitten tietää heti mitä tekee. Kyllä siinä pitää olla niin kuin kokemusta takana ja semmoista tietoa ja tajua. Kun sanoit, että tarvitaan ammattitaitoa ja mä tulin nyt ammattitaitoisen kokin luokse, niin mulla onkin sulle pikkuinen yllätys. Joo. Eli mulla on täällä nyt muutama tämmönen raaka-aine, joista en takaa, että sopiiko ne yhtään yhteen, mutta saisi näissä tehtyä jonkun jälkiruuan. Hunajaa. Joo. Sitten on kasvupähkinöitä. Mitä vaikuttaa tässä vaiheessa? Mielenkiintoista. 2 mangoa. Mangoja. Joo, kyllä me jotain keksitään. Ja totta kai sä saat sitten käyttää kaikkea, mitä sulla sattuu kaapeissa olemaan. Mitä sä veikkaisit, että paljon tuohon museen menee aikaa? No ihan maksimissaan puoli tuntia. Mitä olisi 20 minuuttia? 20 minuuttia. Sovitaan vaikka vartti. Selvä homma. Aika lähtee nimittäin nyt. Ja nyt siellä tulee tommosia palleroita. Joo, pieniä palleroita, katsotaan tästä. Lyhyemmin ihmisen on tosi vaikea olla keittiössä. 9 minuuttia 45 sekuntia aikaa jäljellä, eli vielä ihan rutinaallisesti. Nyt mä otan hunajaa tonne vähän karamellisodasta. Mitäs siellä alkaa näyttää? Näyttää hyvältä. Sitten käytetään vähän tätä kuivatettua siankärtänöä. Eli nää on nyt kerätty kesällä. Onko se itse kerännyt? Joo, kyllä. Mä otan kirvelin varsia. Joo. Ilman lehtiä. Aika meillä meni just 3 minuuttia rikki ja nyt siellä on mangoa ja kirveliä tällä hetkellä valmis. Eli kasvupähkinäkin pääsi käyttöön. Kyllä. Ja mitä sulla oli kaapissa valmiina? Kyllä. Tää on jogurtti, joka on kuivatettu. Tää on semmoinen versio, missä on ihan pelkälleen jogurtti ja siellä on niin kuin kuivattua palsternakkaa raastettuna. Ja sit sieltä vielä hunajaa siihen. Joo, kyllä tämmönen toffee-henkinen. Ja aikaa meille jäi 1 minuutti 24 sekuntia ja nyt meillä on tuossa annos valmiina. Meillä on tässä tämmönen karamellisoitu mango. Sitten siinä on noin pienet pallerot, jotka on marinoitu sitten. Siellä on vähän sitruunamehua ja tämmöstä. Siellä on vähän karamellia sieltä pannulta ja vähän kirveliä, pähkinää. Ja sitten jäädytettyä jogurttikunta, missä on vähän palsternakkaa antamaan vähän lisää makeutta. Mikä sitä annoksen nimi on? No tää on varmaan tämmönen mango Suomen metsässä, kun tossa on lunta ja sun muuta palsternakkaa, niin ehdottomasti. Vähän vihreitä sinne sekaan. Maistellaan. Miten tärkeää on se, että se annos myös näyttää kivalta? Se on erittäin tärkeää, miltä se annos näyttää. Se on se ensivaikutelma asiakkaalle. Jos se näyttää kauniilta ja maistuu hyvälle, niin totta kai se sitten niin kuin tekee isomman vaikutuksen kuin pelkälle, että se vaan maistuu hyvälle. Oi vitsi, tosi hyvä tommonen